Wagon boîtement anglais.
alle sammen. Og det eneste passasjeret, det meg. Thank you.
lähellä Joanjärvi. Mm, tuppaa Taanajohka. Taanajohka, tie Soukola hiilimitellä. No. Joo. Ja tässä älkää maittaa riihkarätsä koskolle Norkka ja Suoma. No. Nuosta pelkäätti Suoma, varja pelkäätti Norkka. Mutta heitä haluu heiä tämmösen muodetalu. Tolle on sirkkatekke, kuudellakkaan rätsää kaadekke. No. Se ei ole näitä selkkuna ahteetakke, podikuotakke, aanärjoa ja tien. Muistuluvunta ahteetakke, saastalli juvun maittai tänektu ja te outa kuin sielkka ja te aanärjoks kehtsän johka kalike tai ja tietnu kalike lähke reihkarätsän. Te muistuluvun maittai tän lähtai ahteen. Norkalasvuessa, kun sijahtatolaje Suoman käipäysleje, että riihkärätsä vuoden käduessa, Paasevuus, Chalista, Chala, Tavvi Suoma, Rasta, Anärjä, Tokku, Pähtöväkkä. Soitmalas luo ei siihen. Siihen ei tokkal tien, että tien lahkai kalle. Sen käypäys on tämän lahka, että Paasevuotis välikä reihkarätsä ja että Suoma saattaa tämän lahka. Paasevuotis tjala kärässä kirkkumarkkana ja de, halkavarra ja taas se nuortas. Luohpas, kun viette ei soppujuvu, te pohtoutu ei vil puhti jahte chatalahta kolka jahte reihkarätsä. Ja lyhtsin sähti muistali tehtalassa koosa soemalas tahtui reihkaräjä tuossa halkkaväärässä. Muhtu tänne puhutaan muistelitte just ellin ja täällä vuotta pähtikää se turistafanasmätkis. Me jatkitte Ravesol. Och kumpa tvä mangeli. Oj. Anta på att det är vähän mangeli där kostar. Mhm. Oj, mut vad jag måste på. Tio på att ona jocka. Gilla karas och sista dia. Dela Anna Jocka. Det på munina qua se vuoi che fanno, sì. E anche d'acqua. Sauna Jokka, joku miehkuja. Finland.
Ai, kattai! Vai tuo. Täällä tsaariina, ruoša tsaariina, tsaariina kerki. Vai Saara. No. Ja lahte leidähkö tsaariina taas leijä iemihten pie. Leihtaa mai kohtsihte, peitteiden stuuda voi. Onkin jo tien tsaara, tsaara pierrasissa. Mutta tästä tsaariina lahke, välti rivin julkistaa välti. Mästelu on pia jäädetan iisida saaran ja iässä välti ja välti. Iästä saara tohle ja empu muolekalukte. Chuorppi harmoitin ja muhtomat suikku tekee maittaa, että mentu ollu kullu vastanne tuiska mestaloan koonas pirrasi. No tätä hiljannu pelli Ruessalas numo almusuossas tahtui. Ja tahke pihtär tahke mentu sokka maittai vuoru hiitai ja jätse mestaloan skihpäri outala koko almuva. Tässä vähän vuodellistella fosse Kristian tatte Tsiht konaskerki, kos Luktjuhun päk tai fosse suu konas märkka just tien lahkai saattis totsot. Anta liian tähpinä ja tuon äikä. Ohte valtamusrääjähke, riikkarääjähtä, kolike tsaajuhuvut nonnu sit. Ja tähpin outamerkka tihti tienuliejistä ladohahte tai kirkku ja kapella huksema, ka monu taas leijä maittai. Ja saattaa olla knurkeja ruossa kaska maittai. Tuoppi kirkkun järpäällitte ohpi tiekkulei ehkä. Koko kirkkulei kapella. Tämä oli maailman nona merkkaatte tähtee lää merkkaatte tähtee S-holmu ja täällä siinä territuun. Mm-hmm. Se ei ole kämpinbil på norsk side. Springer på andra sidan, andra brädan.
Her har vi kongesteinen på norsk side. Da kjører vi på land der. Og må Jo, jeg vækker Christian der Tjecht. Norge lide alle Danmarku. Danmarku veld. Ja, nu må du oppe på Atjelismuistan, ikke lide jo. Talle gå lukke deg, det så at det Christian der Tjecht merker det. Nå at det takker ikke av noe ikke. Må ikke vel takke. Puolusti tien yli, ei. Justa kuukkulaan niin teet ei ole, mutta kalikkaa. Joo. Mulla sitten kieliä tähkiästä. Chai jahtee. Täällä siinä, min ihan. Klaadio. Täällä fulaatte vii. Kongestein. Pohjois norsk side. Nå skal vi se på sitt spisested åpen. Så nå kjører vi oppover Tana. Sin spiseri. Nå sklir båten fint i land her.